No niin, Jooseppi, miltäs tuntuu olla televisiossa? Onko sellainen? Joo, on, ja voit sä olla käyttämästä noita sun yhtään muun, että voit sä vaikka sitten säästää aamun paikana, joo ehkä. Mutta eikö mä haluaisin kysyä? On toi sun ruumis totta? Ai toi vai? Joo, mitä sulle kalaipana? Vai sä? Hei Jooseppi, tuut sä sieltä? Joo. Miksi sulla oikeesti? Et koskaan tiedä mitä tänä olympialainen se. Saakeli, mikä siellä on? Hei vähän mitä sä soit? Kärppäinen, piruainen harjoitti mua 2. No, kuolihan se parata. Ennen muuta. Sitten tuli tällä seudulla puokka. Joo, ne siitä tuli vähän puita käyttöön täällä. No okei, voit sä laittaa tuohon aumikon pois. Tai jumalauta, perustele! Älä tapua se laulaa ja no niin, hyvä ettei siitä aseen pois. Joo, kyllä mä selvisin tämän rahaa. Ei en tiedä koska se tulee. Kuka? Ei kukaan. Siellä on suttunut puun hakkaajana täällä. Tuolla on sulla lankkuja tuolla taustalla. Joo, näkyy. Ne on tällaisia hienoja isoja sahoja. Sitten senkin, joo, niitä on tullut käytettyä välillä. Välillä hänelle tuppaa tulossa ole 24 tai 32 ihmisjoukko. Välillä tulee tänne vähän riipumaan aseilla. Minä olen yleensä oikein tuota murkeita. Joo, välillä on aulikkoakin kertynyt. Okei. Mitäs muuten sulle kuului vaan kuolet sä? Sä tekee kaivostoimintaa. Joo, tai no joo. Joo, sitten on harjoitettu näitä puiden lomassa. Välillä niitä puita pitää kasvatella, niin siinä menee ihan aikaa. No siellä menee monta vuotta. Joo, kyllä siinä pari vuotta menee. Käteväksi trellannut näitä sellaisia kunnon. Sulla ei mitään hippi-juttuja, vähän kunnon maalia, ei mitään hippi-juttuja saa. Okei. Selvä. Sä nyt vahvaa sä tuotat näköjään myös. En mä siitä tuota tilaa tukkokuormia. Mistä sä niitä tilaa? Ja seloilta jotain. Aha, onko sulla sellaisiakin kavereita? Kyllä kavereita paljonkin, okei. Kato, rippejäkin joutuu vähän hoitamaan. Nyt tulee valittaa, että mä kaadan metsä. Okei. Hyvä saatana. Välillä, no eiköhän se on ollut tässä tää juttu. Eiköhän se ollut tässä tää juttu. Eikö ole? Vitsit sitä televisiolla? No joo. Sä sanoit, että mä saan niinku kuvaat sun tää näin. Ilmoitteeksiko? No joo. Jaha. Joo, kyllä mä selleen. Mitä sä tarkoitat, kun sä sanot tämän että sun pitäis tietää siitä. Mä en oo yhtään vittu tietoinen mistään. Nyt mä suutun, ei. Pellerit perhana! Ai jumalauta, pellerit, jumalauta, ei.